Joo, tervetuloa tosiaan minunkin puolesta tähän kahden tutkinnon iltaan. Kerron pähkinänkuoressa sen, että mistä tässä kahden tutkinnon suorittamisessa on kysymys ja kuinka sitten opetus ja opiskelu tapahtuu. Ja tämä kahden tutkinnon suorittamismalli niin on kolmen oppilaitoksen yhteen, eli Joensuun palvelut on mukana, sitten tekniikka ja kulttuuri ja sitten vielä ammattiopisto Niittylahti. Eli yhteistyössä teimme tai tarjoamme opiskelijoille tämän kahden tutkinnon suorittamisen mahdollisuuden. Ja tässä kaksoistutkinnossa perusajatus on se, että siinä suoritetaan ammatillinen perustutkinto, se on se pääjuttu, mitä opiskelija tulee meille tekemään, ja sitten me tarjoamme opiskelijoille mahdollisuuden myös suorittaa lukio-opintoja ja sitten aikanaan osallistua ylioppilaskirjoituksiin. Ja sitten kun ne ylioppilaskirjoitukset on mennyt läpi, niin sitten opiskelija saa sen ammatillisen perustutkintotodistuksen lisäksi ylioppilastutkintotodistuksen. Eli opiskelussa keskitytään näihin kirjoitettaviin aineisiin. Lukion päättötodistusta tässä ei suoriteta. Ja nämä kurssit, mitä suoritetaan, niin ne menee aikuislukion opetussuunnitelman mukaisesti. Ja jos haluaa sitten vielä suorittaa aikuislukion päättötodistusta, niin sekin on mahdollista. Ja sitten tämä kurssimäärä on 48 kurssia siinä tapauksessa, ja puhutaan, jos sen päättötodistuksenkin opiskelijat suorittaa, niin kolmoistutkinnosta. Mutta kaksoistutkinto tosiaan tarkoittaa ammatillista perustutkintoa ja ylioppilastutkintoa. Ja tähän liittyy myös sellainen, että ylioppilastutkintotodistusta niin ei voi saada ulos ennen kuin ammatillinen tutkinto on tehty valmiiksi. Mutta niin päin on kylläkin mahdollista sitten, että ammatillisen perustutkinnon saa ottaa ja ulos aikaisemmin siinä vaiheessa, kun ne opinnot on siihen tutkintoon tehty valmiit. Mutta ylioppilastutkinto voi olla kesken tai sitten jos sitä ei jostain syystä sitten tässä vaiheessa opiskelija halua tehdä. Opiskeluaika vaihtelee 3 vuodesta 4 vuoteen. Keskimääräisin opiskeluaika on 3,5 vuotta. Ja yhteistyökumppanina, niin kuin tuossa alussa tuli esille, niin on Joensuun lyseolukion aikuislinja. Ja näistä ylioppilaskirjoituksista niin vähän myöhemmin, että niihin en tässä yhteydessä niin kajoo. Lukio-opinnot sitten tällä ammatillisella puolella menee sillä tavalla, että meillä on 6 lukiojaksoa. Ja kaikki kurssit on tosiaan aikuislukion opetussuunnitelman mukaisesti. Ja opetus tapahtuu ammattiopiston omissa tiloissa täällä Otsolassa, pääasiassa tässä rakennuksessa. Opettajina on aikuislukion opettajat. No sitten näissä opinnoissa, mitä päivässä tehdään, niin kun siinä tähtäimessä on nimenomaan ne ylioppilaskirjoitukset, niin keskitytään pääasiassa niihin kirjoitettaviin aineisiin. Ja siitä on tavallaan tullut runko näihin päiväopintoihin, eli päivässä opiskellaan äidinkieltä, englantia, ruotsia ja lyhyttä matematiikkaa ja sitten joitakin reaaliaineita. Reaaliaineet määräytyy sitten sen mukaan, että mitkä on ollut opiskelijoiden keskuudessa suosituimpia. Tähän mennessä ne on ollut fysiikka, psykologia ja terveystiede. Sitten pitkä matematiikka on iltaopintoina ja samoin sitten ne reaaliaineet, mitä ei päivässä toteudu, niin niitä voi sitten opiskella siellä rinnassa. Missä nuo iltaopinnot sitten fyysisesti? Lyseon lukion rakennuksessa ilta-aikaa. Ammatillinen tutkinto, millä tavalla se koostuu, niin meillä on osaamispisteet ja niitä varmasti on siellä peruskoulun puolella käyty läpi. Eli meillä ammatillisen perustutkinnon laajuus on 180 osaamispistettä. Siellä on yhteiset tutkinnon osat, 35 osaamispistettä, ammatillisia tutkinnon osia 135 osaamispistettä ja vapaasti valittavia tutkinnon osia 10 osaamispistettä. Ja nyt kun opiskelija valitsee tämän vaihtoehdon, että suorittaa kaksoistutkinnon, hän opiskelee tiettyjä aineita lukiotavoitteen, niin sitten nämä lukioaineet, suoritukset niillä lukiojaksoilla, niin sitten menee näihin ensisijaisesti
näihin yhteisiin opintoihin. Sitten tavallaan toissijaisesti, kun lukiokursseja tulee vähän enemmän, menee sinne ammatillisiin opintoihin ja sitten siitä menevät kurssit, ne menevät tuonne vapaasti valittaviin opintoihin. Eli osan opinnoista saa korvattua näillä lukio-opinnoilla. Ja tietysti sen mukaan, että osaamispisteet kertyy tähän ammatilliseen perustutkintoon, että minkälaisia ainevalintoja kenelläkin on tehtynä, mitä aineita kirjoittaa tai muuten haluaa opiskella. Toiselle kertyy enempi ja toiselle vähemmän osaamispisteitä. No sitten, miten tämä opiskelu tapahtuu täällä meillä. Meillä on lukiojaksoja, kaikkinensa 6. Ja pääsääntöisesti ne menee meillä sillä tavalla, että ensimmäisenä lukuvuonna niin meillä on 1 lukiojakso, toisena ja kolmantena on 2 lukiojaksoa. Ja sitten viimeisenä vuonna, heti siellä syksyssä, on viimeinen tämä 6. lukiojakso. Ja sitä tulee se keskimääräinen opiskeluaika 3,5 vuotta täyteen. Ne on numeroituna L1-stä L6. Ja nyt jos näytän tätä meidän yhteistä Joensuun tarjotinta, eli tässä on kuvattu sitä, että meillä on 5 jakson järjestelmä, missä näitä lukio-opintoja toteutetaan. Ja tässä tarjottimessa sitten näkyy nämä ensimmäinen opiskeluvuosi, siellä on näitä L1, näkyy vielä toisena opiskeluvuonna, siellä on L2 ja L3 lukiojaksoissa, ja kolmantena vuonna on L4 ja L5, ja sitten se neljännen vuoden syksyllä on tuo viimeinen L6. Eli meillä on tarjotin, ja sitten tätä lukiojakso tarjotinta sitten eri koulutusalat ja eri tutkinnot hyödyntävät, eli sen mukaan kun opiskelijoita tai tekevät sen valinnat, lähtee lukio-opintoihin mukaan, niin sitten siellä alalla valitaan ikään kuin parhaat paikat sitten suorittaa näitä lukio-opintoja. Ja ideana siinä on se, että molemmat opinnot, sekä lukio-opinnot että ne ammatilliset opinnot menisivät sulavasti eteenpäin. Tämä jaksotuksen ruuhka voi eri tutkinnossa vaihdella, että jollakin alalla on ensimmäisenä vuonna vähän enempi kuin toisella alalla, mutta lopputulos on kuitenkin sitten täsmälleen sama, että kaikilla on se 6 lukiojaksoa sitten tehtynä. Että eri vuosina voi olla eri painotuksia. Ja tässä sitten näkyy vielä nämä lukiojaksojen sisällöt, niin kuin tuossa aikaisemmin oli, että se päärunko on siinä näiden äidinkielen ja ruotsin ja matematiikan sisällä. Tai niissä aineissa, niin sitten niistä on näiden lukiojaksojen sisällöt koottu. Eli jos ensimmäistä lukiojaksoa katsotaan, niin siellä on äidinkieli 1, siellä on MAU-1, matematiikkaa, englanti 1, ruotsi 1, fysiikka 1, terveystieto 1 ja sitten lukion tieto- ja viestintätekniikkaa. Ja sitten samat aineet jatkuu toisena, kolmantena ja neljäntenä vuonna. Lukiojaksolla voi olla, kun mennään tuonne kolmannelle ja neljännelle vuodelle, niin siellä on vähän vähemmän kursseja siellä lukiojaksolla, mutta tietysti töitä varmasti joutuu sitä enempi tekemään. Ja sitten siellä mukana pyörii, jos on reaaliaineita otettuna, niin näiden aineiden lisäksi on näitä reaaliaineita. Tai sitten sitä yhdistelmää, että ei päivässä käy lyhyttä matematiikkaa, vaan illassa on sitten ne matematiikan opinnot. Ja sitten päivässä on sitä kautta taas köykkäisempi tämä lukiojakson sisältö. Sitten sen verran näistä kirjoituksista, että jokaisella opiskelijalla on tietysti omat kirjoitettavat ainevalinnat ja omat kirjoitussuunnitelmat, mutta yleensä voisin sanoa sen, että kolmannen vuoden keväällä kirjoitetaan pitkää matematiikkaa, reaaliaineita ja sitten miltä itsestä tuntuu, niin siellä voi olla äidinkieltä tai vieraita kieliä sitten mukana näiden aineiden lisäksi. Ja useimmiten sitten, jos ei 3 vuoteen puhdista tätä kaksostutkintoa, niin 4 vuoden syksylle jääpi sitten näitä loppuja aineita. Ne on monesti englantia, ruotsia ja sitten jotakin muuta. Sen mukaan sitten tietysti, että mitä 3 vuoden keväällä jäi kirjoittamatta. Useimmiten ne 2 peräkkäiselle kerralle hajautetaan. Sitten kaksostutkinto
opiskelijaksi. Tämmöinen ilmoittautuminen tai hakeutuminen tapahtuu sillä tavalla, että kun ensin haette siellä opintopolussa, jos haette ammatilliselle puolelle, niin sitten siihen tiettyyn tutkintoon, mistä olette kiinnostuneita. Ja sitten kesän aikana, kun saatte ilmoituksen, että olette saaneet opiskelupaikan meiltä, niin sitten siinä yhteydessä te joudutte tiettyyn päivään mennessä vahvistamaan opiskelupaikan. Ja siinä kun vahvistatte opiskelupaikan, niin siinä kysytään myös sitä, että haluaako, onko kiinnostunut näistä lukio-opinnoista, eli haluaako ilmoittautua tai lähteä tekemään näitä lukio-opintoja. Siinä on oma linkki sit siinä vahvistamisen yhteydessä. Ja jos se on mennyt ohi, koska jos se ohi menee silloin kesällä opiskelupaikan vahvistamisen yhteydessä se ilmoittautuminen, niin sitten kun koulu alkaa elokuussa, niin silloinkin vielä kerkiää hakeutua näin kahden tutkinnon opintoihin. Eli otetaan vain yhteyttä oman alan ammatillisen puolen opinto-ohjaaja esimerkiksi sitä kautta. No sitten se, että miksikä lähteä sitten tekemään näitä lukio-opintoja ja kahta tutkintoa suorittamaan, niin tietysti siinä on paremmat nämä työelämävalmiudet ja jatko-opintovalmiudet. On enemmän opiskeltu kieliä, matematiikkaa ja muita yleissivistäviä aineita. Sitten, jos kaipaa haastetta, niin lukio-opinnoista niitä ihan hyvin saa. Ja nyt kun nämä lukio-opinnot on sitten rytmitetty meillä sillä tavalla, että välin on niitä lukiojaksoja, niin kuin tuossa näytin, että 5-jakson järjestelmässä ollaan, ja siellä välin on lukiojakso, oli sitä tarjotinta, niin lukiojakso, ja sitten välin on ammatillinen joko teoriajakso tai työssäoppimisjakso, niin siinä vaiheessa kun lukiojaksolla niin voi tulla tunne, jolta haluaa jo ottaa innolla niitä käytännön töitä, mitä siellä ammatillisella puolella pääsee tekemään, ja sitten kun on näissä ammatillisen puolen opinnoissa, niin sitten voi tulla taas tunne, että voi lähteä ihan hyvin opintoja tekemään. Eli sen tulee semmoista toisaalta, että on haastavampia jaksoja ja sitten on vähän eri, ei niin haastavia, mutta tietysti sitten käytännön tekemistä eri aloilla. No, kahden tutkinnon suorittaminen tai näitä lukio-opintoja kun tehdään meillä täällä, niin ei ole sen helpompi kuin lukiossakaan. Eli opiskellaan samat kurssit kuin lukiossa, sitten aikanaan on samat YO-kirjoitukset. Eli vaatii sitoutumista, on varmasti eri tavalla joutuu töitä tekemään, kun on sitten lukiokursseja opinnoissa mukana. Ja sitten, jos ajatellaan näin, niin jos suositellaan, että tämä peruskoulun lukuaineiden keskiarvo niin olisi sitten päälle 7 tai siihen pintaan ainakin. Eli olisi sitten hyvä valmiudet lähteä sieltä peruskoulusta tänne lukio-opintoihin. Toki sitten kielissä ja matematiikassa on tarjolla sitten kertauskurssejakin, että jos on tarvetta sitä peruskoulun tietoja ja taitoja vielä parannella. No, sitten lisätietoa niin löytyy meidän kuntayhtymän nettisivuilta, eli pkky.fi ja hakijalle ja sieltä opiskelu ja kaksi tutkintoa. Sitten asiaa löytyy myös lyseolukion aikuisenian sivuilta. Ja sitten tuossa lopuksi niin on omat yhteystietoni. Voi soittaa tai lähettää sähköpostia tai mitä olla yhteydessä. Tulisiko mieleen jotakin? Muutaankin. Joo. Mites toi päivittäinen lukujärjestys? Onko sille, että osa päivästä on ammattikouluja ja osa lukioita? Onko hyppykuntia siellä välissä kohtaa? No sanotaan näin, että nyt kun ne lukio-opinnot on meillä jaksoissa, niin silloin on se jakson mitta peruta tuohon. Eli lukio-opinnot on siinä 5-jakson järjestelmässä, eli tarkoittaa käytännössä, että
semmoinen 7,5-8 viikkoa on se jakson mitta. Ja silloin on lukio-opintoja. Silloin niitä. Ja sitten kun on tuommoinen tyhjä paikka tuolla, vaikka tyhjiä laatikolta, niin on niitä ammatillisia jaksoja. Sitten on niitä joko ammatillista teoriaa tai työssä oppimista vaikka muuta. No sitten jos ajatellaan, että lukiokursseja siellä lukiojaksolla, niin tuota, siinä alussa oli vähän enempi, eli tuolla on 7 kurssia näkyy tuossa kahtena ensimmäisenä vuonna, niin lukiokurssia kohti keskimäärin on viikossa 4 tuntia opetusta, suurin piirtein 4-5 tuntia, eli kontaktituntimäärä on 32, että semmoiset lukkarit, että 30 pintaa on se tuntimäärä siellä. Ja sitten tietysti loppua kohti vielä töitäisemmät, mutta sitten on niitä tehtäviä ja muita töitä, ennen kuin mitä tehdään meidän lukiokursseihin.